Miikka, lämpimät onnittelut tuosta maailmanmestaruudesta. Kuinka usein sä unissa oot nyt palannut niihin voittokuviin ja niihin tunnelmiin, mitä viime viikonloppuna koit? No ei siinä ole kauheasti vielä kerennyt palaa niihin. Tai tietysti vähän sen, koska maanantaina vasta tultiin sieltä, mutta vähän on kerennyt palaa ja nyt hienoltahan se tuntuu. Kuinka kova juttu toi sulle henkilökohtaisesti oli? Oli hieno juttu, että ensimmäinen koskaan suomalainen, joka pystyi voittamaan sen, niin onhan se jotain mahtavaa. Ja iso historia Suomelle. Kuinka paljon tämä antaa sulle lisäboostia siihen harjoittelemiseen ja tekemiseen? No antaa se paljon, että tuli noin hieno saavutus, niin kyllä se antaa. No miten ohjelma jatkuu nyt tästä eteenpäin? Nyt me ollaan täällä Alastarolla ja täällä Kliosportilla ja huomenna mä lähden Italiaan. Ja siellä on tämmöinen Italian liiton leiri, johon on valittu 4 italialaista ja 2 sitten Ferrari Driver Academyn puolesta. Ja mä oon yksi niistä. 6 hyvää kuljettajaa on siellä ja sä olet yksi niistä. Ja sen takia ensimmäistä kertaa tänään täällä Alastarolla niin hyppäsit henkilöauton kyytiin. Miltä se tuntui? Yleensä ihmiset, kun saa kortin ja pääsee ensimmäistä kertaa ajamaan, se on iso juttu. Miltä se sulle tuntui? No, makeeta. Päästä eka kertaa ajaa tosiaan tämmöisellä koppiautolla, että ei ole ikinä ajanut. Ja mä luulin, että se oli paljon vaikeampaa, mutta ei se ollutkaan. Kartingin maailmanmestareita on noussut myös Formula 1 asti. Max Verstappen on kartingin maailmanmestari. Lando Norris vuonna 2014 maailmanmestari kartingissa. Tuukka, missä sun unelmat? Täytyykö edes kysyä, missä sun unelmat on? Kyllä ne siellä F1 on ja toivottavasti mä olisin seuraava suomalainen F1 maailmanmestari. Sä olit muutama viikko sitten Ferrarin tällaisella leirillä, josta heidän akatemiaansa valitaan kuljettajia. Ehkä tämmöinen tunnetuin ja kirkkain tähti tällä hetkellä on Charles Leclerc, joka on sieltä noussut Formula 1:iin asti. Millaista siellä oli? Oli vähän jännittynyt fiilis, että eka leiri oli kesällä. Ja oli tosi jännittävä mennä sinne, kun oli hienot paikat siellä Maranellossa. Ja tein kaikkeni siellä leirillä ja sitten sain kuulla pari kuukauden päästä, että mut on valittu jatkoon. Ja nyt sitten pari viikkoa sitten mä tein toisen leirin ja kaikki meni hyvin ja nyt otetaan vastausta sitten, että olisiko mä mahdollisesti seuraavaa Ferrari Driver Academy -kuljettaja. Eli nyt sä oot siinä vaiheessa, että odotetaan sitä vahvistusta, että pääsetkö sä siihen ohjelmaan? Joo. No, voit sä yhtään kertoa, että mitä siellä tapahtui tai millaista palautetta sait? Hyvää palautetta sain. Siellä testattiin monipuolisesti erilaisia ominaisuuksia, ajettiin. Fysiikkapuolta testattiin, mentaalipuolta testattiin, oikeastaan laidasta laitaa. Kuka kuljettaja on sun idoli? Kyllä se Kimi Räikkönen on idoli. Sustakin on sanottu, että sä et puhu paljon, mutta sitten kuitenkin teet vaikutuksen radalla. Onko teissä jotain samaa Kimin kanssa? Voi olla. Ossi, kun tiimit valitsevat kuljettaja-akatemiaan kuljettajia, niin mistä siinä on oikein kyse? No tietenkin etsitään niitä tulevaisuuden lahjoja ja lahjakkuuksia sinne ja testataan tietenkin kuljettajan kaikki kyvyt, ajokyky, myös fyysinen kunto, henkinen kunto, kaikki katsotaan läpi siinä ja sen prosessin tuloksena sitten voidaan valita kuljettajia, joita kehittää eteenpäin. Jos sinne akatemian pääsee, niin sen jälkeen tulee apua Ferrarilta, eli tulee apua siihen ajovalmennukseen, fyysiseen valmennukseen ja kaikkeen siihen ajamiseen liittyvään asiaan. Sä olet myös ollut teet töitä Tuukan taustalla. Mikä sun rooli on? No mä oon koittanut auttaa Tuukkaa tietysti näissä ratahommissa siinä mielessä, että miten kisainssin kanssa tehdään töitä. Vähän sitä englannin kieltä, että miten kisainssin kanssa tietysti toimitaan englanniksi. Ja sitten ollaan simulaattorissa tehty jonkin verran ajovalmennusta. Eli koittanut auttaa sillä puolella, mikä taas on mulle tuttua ja auttaa häntä sitten siinä toimimisessa noiden kisainssien ja mekaanikkojen kanssa. Ja sitten täysiä, ettei koirat naura sulle. Jussi Kohtala hymyilyttää ja niin pitääkin. Ensimmäinen suomalaiskuljettaja, kartingin maailmanmestari, sun oma suojatti Tuukka Taponen. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Kuinka tämä kova juttu tämä maailmanmestaruus Tuukalle on? Onhan se sen uralle niin kuin iso juttu, koska kuitenkin ensimmäinen suomalainen, joka kartingissa on voittanut maailmanmestaruuden. Että Tuukaltahan löytyy viime vuodelta MM-hopea. EM pronssi ja muutama Suomen mestaruuski. Mutta tietysti maailmanmestaruus on maailmanmestaruus, että eihän siitä pääse mihinkään. Jussi, millaisesta kuljettajasta on kyse? Huippulahjakkuudesta. Tietysti itse niin kuin sanoin, että on ollut lajissa kartingissa mukana koko elämäni. Itse on tietysti ajanut ja on ollut kilpakumppaneita silloin ja viimeiset 20 vuotta pyörittänyt omaa tiimiä, niin
varmaan ajattanut noin 100 eri kuljettajaa. Nuori sälli, kestää hyvin paineita, menestynyt, on hyvä sateella ja kuivalla. Että siinä on aika täydellinen paketti, mukava persoona, ei välttämättä kisaviikolla, mutta ehkä ne suuret mestarit ei aina niin mukavia olekaan silloin, kun ajetaan kilpaa. Jussi, miten Tuukan uraa nyt lähdetään rakentamaan eteenpäin? Aika moni on sanonut, että nyt täytyisi mennä hypätä pikkuformuloihin. Et mehän ollaan tänä vuonna ajettukin pikkuformuloita jo useampi päivä tulevaisuutta silmällä pitäen, mutta pidetään itse jalat maassa ja koitetaan rakentaa uraa rauhassa. Meillä on ollut vähän niin kuin tarkoituksena, että aina joka luokka, mitä ajetaan, niin koitetaan siinä tehdä tulosta ja mennään sitten eteenpäin. Ja meillä oli tavallaan 2 vuoden projekti nyt, että Tuukka nousi tälle vuodelle uuteen OK-luokkaan, mihinkä pääsee tavallaan siinä vuonna, kun täytät 15. Ja meillä oli 2 vuoden projekti, että 2 vuoden aikana tullaan siinä tekemään tulosta. Mutta yleensä se tulos tulee vasta toisena vuotena. Nyt se tuli vähän etukäteen. Silti mä uskon, että todennäköisin vaihtoehto on vielä, että jatketaan karttiin ja koitetaan kehittyä kuljettajana ja sen jälkeen siirtyä Formula 4:iin. Mutta kaikkiahan tässä voi tapahtua. Katsotaan, mitä talvi tuo tullessaan.